vähän vettä vielä. Alkaa muuten kurkku kuivumaan kasaa. Alan kuulostamaan zombilta. Ja sitähän te ette halua. Moro, tervetuloa muiden videoiden kommentaariumme syön aivoja. Voi vittu! Hei, mä voin tehdä lisää acid roundeja. Joo. Ois voinut tehdä ne acid roundit saman tien tosta, mut hitto, tehdään nyt lisää. Nyt on niin paljon spitting that acid, boy. Damn! Nyt on acid roundeja. Niitä voi aika liberaalisti käyttää, jos joku iso mörkö yhtäkkiä tulee antamaan meille halia liian läheltä. Toi edelleen. Hetkinen. Hei! Nyt mä vasta älysin. Toi on se, tuolta se Umbrella-operatiivi putos alas. Tää on ihan Williamin toimisto. Juu. Jotenkin näytti vaan niin nätillä. Joo, tohon ne ampui sen. No voi helvetti. Ai voi joo, siis häkki putoo niskaan. Ei, kun se on vaan ihan naurettavan iso ilmastointikanavaventtiili. Joo, tossa toi veri. Tämä? Hetkinen. Mitä ne haluaa siihen? Meillä ei ole mitään siihen. Missä Anette on? Eikö se voi auttaa? No hyvä. Ettei Sherry ottanutkaan sitä. Got it. Siinäkö se on? Me ei tarvitse tehdä sitä itse. Okei. No käy. Hyvä. Hyvä. Se on heti valmis. Voidaan viedä se saman tien sille. Research diary. Embryo growth observations. After the G embryo was implanted in the subject, we made a 50-centimeter incision from the chest to the abdomen and began our observations. With the help of the medical team, the subject's consciousness level was kept between 15... However, the subject's consciousness level deteriorated and further observation was deemed unnecessary. The subject was then disposed of. Breeding rate. The G-virus was administered to subject 501. 501 mutated into G-form and was introduced to a group of 30 test subjects. After 2 hours 36 minutes, it was observed that all but one of the test subjects had been implanted with an embryo. All subjects were disposed of. One subject broke down during experimentation and took their own life. No en ole yllättynyt. Se on hirveän näköistä. We administered the G-virus to subject 628, who had shown slight resistance to the T-virus. The virus was then introduced to subject 639, with whom 628 had a close relationship. 628 showed some signs of resistance, but had been implanted with an embryo after 24 minutes. T-virus resistance does nothing to stop the mental deterioration caused by the G-virus. Mielenkiintoista pikku infoa. Mielelläni lukisin lisää ihan vaikka iltasatuna lapselleni. Mä en aio heittää... Kattokaa tätä huonetta, tää on niin paha enteinen. Täällä on pakko tapahtua jotain. Well, bring it on, fucko. I'm ready. Mulla on tämmönen aivan saatanan iso retkikeitin selässä. Mukana granaattiin heiti ja revolveri. Täh. Oh, noni! Sitä vähän minäkin. Hei, William! Nähdään taas. Your ass again. Anette! Mitä se ampuu? Joku anti-G. Anti-G-fuel. No se ainakin tehos. I should have killed him while I had the chance. I don't know why, I just... I couldn't do it. He was your husband. Honestly, we were more married to our work than each other.
What about Sherry? How could you just leave her all alone while Raccoon City burned to hell? Sen mäkin haluan tietää. Let my daughter grow up in a world with a G virus in it. But that's no excuse. Se kasvaa vaan, jos sitä satuttaa. Se mutatoituu aina enemmän. Jeesus Kristus, toi on pelottavan näköinen. Mene sinä nyt auttamaan Sherryä. No niin, William. Let's fuck. Danger. Ah, niinpä tietenkin. Fineista dangerille. Mikä sen parempaa. Ah, hyvä. Wuhu! Op! Ouch! Ah, come on. Otas nyt. Just noin, hyvä. Hell yeah, tää näyttäis tehova. Oh, mä osun just se... No se oli hyvin ajoitettu se. Miksi siellä on noin monta silmää rinnassa? Toi on uusi juttu. Ja mä en tykkää miltä se näyttää. En yhtään. Ah, jes. Ah, mitä ne uusiutu? Okei. Okay. Perse! Hei, mitä? Esineitä? Hiiliesineitä, eikö se? Vai mitä? Mikä? Aa. Onks Sparkshotti se ratkaisu tähän? Stunnannu! Oh, no, ainakin ohi meni. En tiedä, oliko se Sparkshotin ansiota vai mikä. Nää tynnyrit tässä sivuissa näyttää siltä, että ne ehkä tekis jotain, mutta en halua alkaa lottoomaan. Sokaistu vähäksi aikaa, okei? Okay? Handgun ammo. No, mikä ettei. Otas tost! Ja ota vielä toinen. Ei vittu, se tulee kohti. Täällä on jossakin pakko olla noita hiiliesineitä vielä. Oh-oh! Ei! No sinne meni puukko. Lataa! Lataa nyt! Suoraan sen polvisilmään! Come on! Missä menee? Mitäs tekee? Älä revi sitä! Se on kallis! Mä haluun hiilata. Mun on pakko saada hiiliä sinne jostakin. Sokaistu! Täällä? Ehkä? Oi perkele. Joo, on se nyt hyvä, että meillä on handgun ammoa, mutta... Sillä ei paljon tee, jos toi repii mun pään irti. Oi vittu. Holy shit, se meni ohi. Okei. Okay. Edes yksi herbi. Granaatti. No okei, okay. Next best thing. Hei hei. Mitä? Voi ei. Ei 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 ei. Come on, Claire, juokse. Mä... Toi Sparkshotti on siksi pelottava käyttää, koska... Hei, nyt! Noin silmi! Räjähä! Ei hitto, se pystyy keskeyttämään ton tolla, kun se hyppää. Älä lyö, älä lyö. Riittiks? Ees vähäks aikaa.
Ota päikkerit! Nehän puhkesti sillä. Okei, okay, hyvä. Noin. Nyt me ei jäädä pyörimään tänne. Me lähdetään tätä huitsin vittu. Ah, niinhän sä luulet. Joo, ei kuule, voit pitää karanteeniin. Täytä tää koko paska vaikka sillä viemärivedellä tai jollakin. Anna sen olla tuolla. Et varmana nosta sitä ylös sieltä. Mhm, joo, on samaa mieltä. Ois kiva saada hiiliä sinne. Ei mulla mitään, mulla olisi niitä first aid spreitä kyllä. Tuolla laatikossa. Mutta kun mä sanon, että mä en käyttäisi niitä. Ei mulla mitään, mulla on vaan 3 first aid spreitä. Fuck that shit, mä seivaan. Heti kun mä voin. Aivan. Missä lähin save pointti on? Tuolla. Toivottavasti se antaa mun seivata, että se ei samantien heitä mua johonkin muuhun kohtaamiseen. Mikä tää on? Asu taskulampu. Oletko sinä hiiliesine? Dangerilla. Hitto, meillä kävi säkää tossa fightissa. Pari niistä sen iskuista meni vaan ohi. Hei, nyt ihan vaan sillä riskillä justiinsa, että se ehkä ohjaakin meidät automaattisesti johonkin. Mä käyn seivaamassa täällä. Kun ei tosiaan tiedä, mitä se... Nyt mä niinku ajattelen puhtaasti vaan pelimekaniikkojen puolesta. Nyt kuitenkin tää on se oikea suunta, mihin mennään. Ah, Claire, hyvä, löysitkin meidät heti. No, entry allowed. Facility lockdown, engage. Mhm, no sä, joo, on kiva, että oot kaveri. Oi, paskaa. Please, anna mun seivata. Pakko antaa seivata, se on vasta ollut bossfightti. Oli siisti bossfightti, mä tykkään noista Williamin designeista tässä remakeissa ihan hulluna. Se oli tosi hienon näköinen. Hyh. Mut joo, kun mä näin, että annette ampusta jollakin, mikä kyykkäs sen saman tien, niin heti ensimmäinen ajatus oli, että voi vittu, se muuten muuttuu nyt, koska G mutatoituu enemmän ja enemmän sen perusteella, kun jos se isäntä ottaa vahinkoa. Okei, okay, tarvitaanko me 3 enhanced kutia? Ei me välttämättä tätä tarvita, niitä tarvita. You did good, SLS-60. Mutta toi HP jatkaa tästä eteenpäin. Pistetään meidän varusteet tässä samalla kuntoon. Otetaan nää 2 submachine gun ammoa täältä lisää. Hell yeah. Toi. Otetaan noi. Otetaan toi. Otetaan toi ja toi. Koska mä en luota, että toi olisi viimeinen kerta, kun me tapellaan tot vastaan. Ei varmana ole Terminator. Ei todellakaan ole. Joo, näin ja... Pistooli vasempaan yläkulmaan, niin kuin kuuluu, niin kuin Resident Evil 4:ssa on opetettu. Jännä, että tämä Sparkshot, on kiva, että tämä Sparkshot sai isomman roolin tässä Remake 2:ssa, koska se oli aika kertakäyttösetti mun mielestä tuossa RE2:ssa. Mä missasin sen, siis alkuperäisessä RE2:ssa, mä missasin sen mun Claire Runilla, kun mä menin Claire Aan. Mä missasin tuon Sparkshotin kokonaan, mutta mä oon kuullut, että se on aika paska siinä. Että joo, kyllä sä sillä muutaman zombin kertsäät ihan hyvin, mutta se on tosi kömpelö käyttää bosseja vastaan. Niin kuin kieltämättä se tässäkin on, niin kuin näitte, niin se että William pääsi hyppäämään, niin se pari kertaa kokonaan niin kuin cancelasi sen viimeisen sähköräjäytyksen. Mutta lopulta se kuitenkin pelasti meidät, mikä oli ihan jees. Noniin. Joo, no pistoolia me voidaan käyttää kuule niin paljon kuin halutaan. Siihen meillä löytyy panoksia. Mä seivaan taas eri kohtaan. Koska mulla on semmoinen fiilis. Näin. Oon mä varmasti tutkinut kaiken. Mä en varmaan kyllä pääse muuta tutkimaakaan enää. Ei mulla jäänyt. Kaikki herbit sun muut on käytetty. Halo? No niin, se näyttää jo paljon paremmalta. Se on perhana tehokas lääke. Ihme, että se edes pystyy kävelemään tänne, se William paiskas sen seinä. On varmasti keuhko puhki tai jotain.
Yep. Mommy? Hey, look at the screen. Oh, thank God. So Sherry's gonna be all right? She'll be weak for a little while, but... Yes. She's free of the G-virus. Did you hear that? What happened to her? She was attacked by the monsters. Don't worry about me. Take my daughter to safety. I'm sorry, Sherry. For everything. Your life is what is important. We can't just leave her here. You're right, we can't. Attention, unauthorized removal of a level 4 virus detected. Mita? What does that mean? It's a self-destruct. Unauthorized removal. In case the G-virus leaves the building. Aivan, niin poistettu laitoksesta. Save my daughter. No! Ai, moi paska. Just say goodbye to your mom. Mom, please say goodbye. Please, Sherry. Listen. She loved you, okay? You really gotta get going. Come on. You were right about this jacket. I'm so lucky to have you. We can talk more about that later. We gotta hurry now. Come on. No, nyt me päästään sille hissille ylös. Yeah. I don't want to rush you, but we have to go. Kyllähän mä tiesin, että noin tulee käymään. Totta kai tiesin, mutta... Mun on pakko antaa pisteet tämän pelin näille näyttelijöille. Toi oli hyvin koskettava kohtaus. Damn. Tuo oikeastaan jo melkeinpä paska fiilis, että menin edes sanomaan, että ettei mitään paha. Vaikka kyllä se nyt sen ansaitsikin, sen pahan, sen haukkumisen, mutta... Kyllä se nyt sentään lopussa tiesi, että mikä on tärkeet. Jep, niin, lähdetään vittuun täältä. Nyt loppuu tää murehtiminen. Sille on aikaa myöhemmin. Osaatko käyttää asetta? Mulla olisi tällainen. Jeesus, mikä? Wow! No se ei oo terveen näköinen. Tuo näyttää siltä, kun se voisi räjäyttää kokonaisen laboratorion. Joo, ei aleta puolitiessä kiittämään vielä. Ei sun sattu ole mitään herbiä taskus. Hei, tää on tää huone. Täällä ehkä on. Self-destruct sequence has been activated. Mora. Oi paska. Okei, no niin, missäs me nyt ollaan? Harmi, ettei olla missään herbi-kukkapenkissä. Wow. No tässähän meillä on save. Ja itemboksi, mutta no itemeiden puolesta me ollaan ihan fine. 3 moraa. No me päästään mahdollisista pitkäkyntisistä eroon sen avulla. Ihan hyvä. Mä vedän nyt ihan suosiolla vaan uuden savein, että ei tarvi katsineen sun muita kattoo uudestaan.
Jos näillä saveilla on vaikutus rankkiin, niin meidän rankki on aivan viemärissä tällä hetkellä. Niin myöskin completion timein perusteella, 7.5 tuntia. Hetkinen. Ah, se on automaattinen, okei. Okay. Oh fuck! Ei! Ei, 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 jumalauta! Kasvitsombeja, miks? Ja tämä on fucking Blue Herbie. Ei helvetti sentä, ota nyt. Mä haluan hiiliä! Ups. No, nyt teho on niihinkin, hyvä. Tulta. Nyt tällä hetkellä ei ole kovin tervettä päästään noita iholle. Siinä käy vielä huonosti. Noni, vihdoin ja viime. Olisiko täällä sattumuisin rediä saatavilla missä? Se on semmonen, mitä mä oikein kaipaisin. Niin sitten mun ei tarvis huolehtia ja pelätä. Että se, että joku kattoo mua pahasti tappaa, mut... Mitä nää on? Onko ne? No onhan ne. Ne on pistoolin kuteja. 9 minutes. Shit. Mitä? No okei, no sä oot selvästikin terve. Jos teet jotain, tee se nopeesti. Ja toivottavasti mikään kasvi... Oi vittu! Noin! Lisää! No hei, jos nää pääsee kiinni, niin mä voin edelleen puukottaa ne pois. Joten... Hätä ei oo tän näköinen. Sait sen auki. Loistavaa. Sulje se! Ah. Hyvä, se on automaattiovi. Täällä ei ole hyvä olla. Aika lämmin. Red Herbie? Sherry? Monitor ruumis oli... First aid spray, haha. Normitzombi. Ota nyt pitää olla tarkka, koska kun noi palaa, niin mä en ihan ehkä näe, mihin mä tähtään. No se kaatus. Hyvä. Älä roiku missään. Kävelet vaan mun perässä, ei tarvi alkaa roikkumaan. Juna! Yes! Hyvä, etten käyttänyt. Älä nyt eksamina sitä, kyllä sinä tiedät, mikä se on. Noin. Naamari vaan. Mä olisin voinut tehdä... fuck. No ja. Mä olisin voinut tehdä sit semmosen super mega ultra healing herbin, mutta... Okei, ladataan tää ensin. Noin, meillä on pelkkiä acidia jäljellä enää. Meillä on SMG:ssä hyvä määrä kuteja, pistoolissa aivan saatanasti ja sparkshotissa muutama. Hyvä. Ei tästä. Täällä on vielä joku esine jossain. Joo, tietää. Anteeksi, mitä? Mitä? Minitykki! Minitykki! Okei. No, yes. Mikä vittu tähän menee? Siihen tarvii... Okei, joo. Siihen tarvii jotain power cellejä tai jotain tällaista. Onks ne... No varmaan tuolla junassa. Haloja? Zombeja? Ei? Oikein hyvä. Se ovi ei toimi. On meillä vielä aikaa. Tässä mikään kiire suinkaan on. Siinä. Joint plug. Se vie kaksi paikkaa. You fucking kidding me. Ehkä mä en tätä sparkshottia nyt tarvitse. Mulla on minitykki. Mä voin heivata tän pois. Se on hidas käyttäjä. Se on... Hei, ja se painee. Se on keltainen ja...
Se loistaa pimeissä ja se haisee pahalta. En mä halua sitä. Mene sinne. Kiitos. Toi on mun mielestä, onko se Karen Strassman vai kuka toi näyttelijä on? Se on Aigis Personassa ja se on myöskin toi Helena Dead or Alive'ssa. Oot niin paikallas kuule siinä. Ihan niinku leikittäis sitä, mikä se on peili, mitä koulussa leikittiin. Sä oot seinää vasten ja sä käydät ympäri ja jos tyypit liikkuu, niin ne menee taakse. Ja se voittaa, kuka kolkkaa sun ekana niskaa vasaralla. Silleen meillä sitä pelattiin. Menehän siihen. Noin. Vedetään vivusta. Luojan kiitos, se on noin helppo. Leon! Leon? You're down here too? Yeah. But the whole place is coming down. Joo, kuulin. Look. You need to get out fast. I know. I found a way out. I think we can all make it. Where are you now? Claire. Are you still there? Leon? I'm sorry, you're breaking up. Don't worry about me. Just get out of here. Leon. Leon. No se toivottavasti löytää paikan, missä hypätä kyytiin. Mitä junan kyytiin hyppääminen liikkeestä? Ihan helppoa. Ihan easy peasy lemon squeezy. Onneksi on noin helppo käyttää. Se on vaan niinku batterihärdeli tohon ja vivusta, niin koko paska on automatisoitu. Oikee hyppä. Hei! Sä oot tehnyt itelles jotain! Jesus fucking Christ! Time to eat shit, old friend! Wow, yrittääks se lyö mua? Aika korkea kaveri. Ai. Oh, wow. Tule alas! Sä rikot sen junan, niin sä jumalauta maksat sen. Ammuta vaan noita oransseja silmiä, niin ehkä se ottaa opikseen. Et tuu tänne! Kusipää! Come on, miks et sä stunnannut tai jotain? Mä ammun sua sun silmiin! Paska! Come on! Nyt mä käytän liikaa panoksia tähän. Oh fucking shit. Ei! Mä yritin juosta pois, mut mä en älynny, et se junan... Mä luulin, että mä olin siinä kulmassa. Oi helvetti sentään. No mä onneksi seivasin. Jo pitkä matka mennä takas tohon. No niin, takas täällä. Mä tein itselleni tommosen super full healin nyt, että heti kun se William putoo tohon junan päälle, niin käytetään se. Me kestetään pikkasen enemmän vahinkoa silloin. Alright, motherfucker. Time for round two, bitch. Sieltä se puskee. Käytetään vaikka tätä nyt aluksi. Saadaan siltä semmonen kiva siivu sen HP:tä vedettyä pois. Ja sitten aletaan rälläämään sitä tuolla meidän minitykille. Käytetään näitä junan kulmia hyödyksi. Me voidaan ampua sitä tälleen turvassa. Ja osa sen osumista osuu tohon junaan sen sijaan, että se tulisi meitä kohti. Kun se menee matalaksi, se yrittää juosta päin. Koitetaan. No erittäin hyvä kysymys. Sieltä se tulee, kato.
Noin. Toi me pystytään välttämään. Se palauttaa itsensä tohon seinään vaan sillä. Noin. Okei, se on nyt käytetty. Sitten pikkasen pehmennetään tällä. Sitä saadaan ehkä staggeroitua kerran, oisko? Ei, ne sen silmät vaan puhkee, mutta sitä ei kiinnosta paskaakaan. Minkälaisia silmätippoja sä, Villiam, oikein käytät, kun sun silmät pysyy näin älyttömän hyvässä kunnossa? Noin. Jaha, no minut todistettiin vääräksi. Se pystyy kaartamaan. Ehkä mun ei pidä mennä liian pitkälle tonne kulman taakse. Minne sä nyt menet? Miks mä puottaa sen? Mä voin tähätä enää noin ylös. Okei, se hyppää takas junan päälle. Sitten se tulee sieltä suoraan mun niskaan. Voi perse! Ootas nyt, onks meillä... Ota toi! Massive damage! Ja se ei tainu edes osua. Okei, nyt se menee ohi. Joo. Elikkä kun se alkaa chargeemaan, sit vasta mennään tänne junan kulman taakse. Voisitko sä nyt jumalauta luovuttaa? Oho, oho. Wow. No hyvä, sen voi pudottaa. Onks mulla flasheja? Nope, ja toi ei nähtävästi oikein tykkää napata kiinni, noi puukotkin onhan turhia. Varmaan joku virtuosi tänkin osaa mennä jo knife only. Okei, nyt se näytti kärsivät. Tosta se ei tykänny. Kyllä on epätoivonen äijä! Ups! Come on! Luovuta jo! Riittikö? No ei se ainakaan näytä voivan kovin hyvin. Hyvä. Noniin. Okei, se hajosi taas hetkeksi. Jos me nyt ehittäis lähtemään tuolla junalla vittu ennen kuin se taas herää tosta. Helvetti, mikä äijä. En kyllä tiedä, mitä Anette sussa näki. Oot tommonen pyrkyri. Kunhan tää loputon kuilu vaan vihdoinkin... Noniin, kiitos. Ai, sieltä tuli lisää junaa. Se William, ei toi oli Williamista olisi tullut isompi mekkala. Että se olisi kiivennyt ton junan päälle. Tosin ei se kyllä mahtuiskaan ton junan päälle. Päästiinkö pois? Missä Leon? Suihku. I want to see where you live. Good. Hi. Take a shower. Clyde, my kind of girl. Really? Not bad. Ja ne sä ootkaan ku viemäreissä rämpinyt ja... Claire. Ja siellä se on! Yes! So good to see you. You did. Se hyppäs siihen kyytiin, tai sit se oli siinä ekstra junan pätkässä. Okei, se oli siinä! Claire A, done! Oh, wow! Tiettäkö, mä en oo pitkää aikaa ollut näin
niinku hyviä pelejä on totta kai tullut, mutta mä en oo aikoihin pelannut peliä, mikä on saanut mut näin iloseksi. Joka kerta kun mä pelasin tätä, siis mä vaan niinku, mä en halunnut tehdä mitään muuta kuin sitä. Ja kun mä olin töissä tai kun mä olin kaveritten kanssa pelaa jotain muuta tai mä pelasin itsekseni jotain muuta, niin mä vaan olin sillä, että mä haluaisin pelaa RE2, mutta kun mä teidän kanssa halusin jakaa tämän ensimmäisen läpipelun. Ja meillä ei oo koko peli vielä edes done, koska seuraavaksi meillä on luvassa Leon B. Elikkä mitä Leon teki sillä aikaa, kun Claire pyöri ympärinsä, niin se on meidän seuraava juttu, että no worries, jos olette tästä tykännyt, niin me saadaan vielä toisen kampanja vielä. Me pelataan Leonilla silloin ja katsotaan, mitä se teki silloin. Ja niinku, enhän mä voi antaa mun kokonaista mielipidettä tästä pelistä vielä, mutta tää on aivan vitun hyvä. Tää on aivan tajuttoman hyvin tehty. Hei, nyt ei mitään pahaenteista musiikkia tähän, kun mä hypeen tässä. Siis mä ootin tätä niin paljon, mä ostin sen Collector's Editionin tästä ja kaikki. Ja jumankaan, mä en oo pettynyt ollenkaan, en yhtään. Siis tää on niin älyttömän siisti peli. Tää on niin hyvin tehty. Ne tyypit, ketkä oli pessimistisiä tästä ja vieläkin väittää, että tää ei oo mikään Resi 2 remake, vaan tää on Resi 2 demake. Tää on huonompi. Haistakaa vittu! Niinku kyllä mä ymmärrän sen, että jos porukka niinku haluaa sen klassisen tyylin, sen olisi halunnut vähän niinku millain ensimmäinen remake oli, niin mä ymmärrän täysin, mutta mitä helvetin huonoa te tässä näette? Kamera on siirretty selän taakse, niin ei oo mitään klassista survival horroria. Siis onhan! Ja tiettekö siis se, että Resident Evil kävi siellä pohjalla, se että meillä oli vitonen, meillä oli kutonen ja nää, niin ihan se, että me käytiin niin alhaalla, ja nyt on nähty, mihin Capcom oikeesti pystyy. Resi 7 ja nyt etenkin tää Remake 2. Siis tää on älytöntä. Tämä todistaa sen, että sä voit tehdä klassista survival horroria modernisti. Niinku täysin modernisti. Mä en vaan pysty mitenkään asettamaan itteeni semmosen ihmisen kenkiin, kenen mielestä tää on huono. Tää on aivan tajuton peli. Tää on niin hyvin tehty, tää on yksityiskohtainen, tää on nätti, se on niinku se näyttely, se mitenkä tää niinku ottaa ne vanhat tarinaelementit ja uudelleen soveltaa ne. Jotkut mun mielestä tarinan kerronnallisesti legit paremmin kuin se ensimmäinen peli. Ja en siis nyt mustamalaa yhtään, että siis se olisi huonompi, se alkuperäinen peli, vaan siis se on loistava. Resident Evil 2 on klassisista reseistä ehdottomasti siis yksi parhaimmista, ehdottomasti. Mutta ei tää oo yhtään niinku sen huonompi. Tää on älytön, näin sä teet remakein. Aivan loistavaa, mahtavaa. Huh. Oh wow, toi poliisiaseman tunne. Joo, tunnistaa se poliisiasema Temen alkuperäisestä Resi 2. Tää peli sai mut koko ajan arvailemaan. Tässä kun sä tunnistit paljon paikkoja ja asioita, että hei, tää oli tässä vanhassa pelissä. Ja sit sä alat miettiä, että no täällähän on tämä tai tämä asiahan meni näin, mutta kun sit se ei meekään, vaan ne lyö semmosen twistin siihen. Ja se piti tän koko ajan freesinä, vaikka se on sama peli, mutta se ei oo sama peli. Se on niinku uudelleen kuviteltu se peli, reimagining. On se termi, mitä voisi käyttää, ja siis niinku todella hyvin tehty. Juman kautta ne onnistu tässä. Ja yhdessä vaiheessa otan se Mr. X-teme. Joo. Ja se, miten ne teki Mr. X:n, oli kans älytöntä. Tosi outo, että se delas. Siis se tuli aivan puun takaa, että se lahdattiin tolleen. Ja William pisti sen osiin. Mut saa nähdä vielä, minkälainen rooli Mr. X:llä sitten Leon B:ssä on. Mä en yhtään tiiä. Mut niin. Kun Resident Evil täytti vuosia jonkin aikaa sitten, tai siis kun ne ilmoitti tämän remakein, ne oli tosi kauan aikaa hiljaa. Capcom ei sanonut tästä pelistä yhtään mitään, ja sitten niinku fanikunta alkoi jo olla, että ette kai te nyt ole kuopannut sitä, tai onks tässä joku ongelma, mitä on tapahtumassa. No, oli parempi, etteivät näyttäneet mitään, koska sitten kun ne lopulta näytti, että hei, by the way, muistatteko tämän, ja ne näytti kuvaa tästä, ja nyt, että millainen peli tästä tuli, niin ne selvästikin teki tätä ajatuksella ajan kanssa ihan rauhassa, ja se näkyy, tässä pelissä on sielua, tämän on selvästi tehnyt porukka, ketkä rakastaa Resident Evilia, ketkä tykkää näistä.
Ja mä en usko, että ne olisi voinut keksiä yhtään parempaa tiimiä tekemään tätä. Mä nyt en tiedä, kuinka pitkät nämä lopputekstit on, joten leikataan tästä nyt vaikka tuonne loppuun, että mä nyt en vaan pälätä ja toista itseäni siitä, kuinka vitun paljon mä tykkäsin tästä pelistä. Tää on niin sairaan hyvä, ja me ei olla nähty edes sitä toista puolta tästä kampanjasta vielä. Meillä on niin paljon nähtävää vielä. Ja pituuskin oli ihan jees. Pyöri paljon, mä en ole skipannut vielä, mä vaan vieläkin jatkan. Mun moottori käy kuin saatana kuin moottoriveneen turpa. Mun moottori, mun suu. Mun suu on moottoriturpa tällä hetkellä. Mä kuulin, että porukka tai ne ketkä siis pessimistit, ne ketkä hän etti siis vikaa tästä pelistä, koska tämähän julkaistiin aikaisemmin, tai tämä peli niinku porukka sai ostettua tämän aikaisemmin jo jossain päin maailmaa, ja porukka oli, että 3 tunnin peli, vittu miten paska! Mulla meni mitä? Melkein 8 tuntia tässä. Ja en mä nyt tutkin, syvennyn ympäristöä, tutkin paikkoja, otin sitä ilmapiiriä sisään ja niinku siis nautin. Niin 8 tuntia ei ole yhtä huono. Meillä varmaan tulee menemään vähemmän aikaa Leonis, musta tuntuu, koska me tiedetään jo, niin kuin millainen paikka se poliisiasema on. Viemärit on jollakin tavalla tutut meille jo. Tosin en tiedä, käykö se samaa aluetta. Mut aivan erinomaista. Ja mä todellakin tuun pelaamaan tätä uudestaan läpi. Mä haluun platinoida tämän pelin, mennä tämän läpi hardcorella. Ja tässä on kuulemma, tässä on erilaisia haastetiloja ja tällaisia. Mä tuun pelaamaan tätä paljon. Tosi paljon. Tää on aivan loistava. Tää ampas ehdottomasti ihan... Oho, special thanks. Kato, Hideki Kamiyan original development team. Nice. No okei, on hyvä. Nää lopputekstit nähtävästi on loppumassa. Mä tykkään kaikista Resident Evilistä tavalla tai toisella tosi paljon, mutta tää on nyt ehdottomasti huipussa mulla niillä niinku, näistä suosikeista. Ai mitä? Se jatkuu. No niin, tota mä vähän mietinkin. Results! B! Sentään B! Claire Redfield Game on Standard Total Time 7 tuntia 34 minuuttia. Ja kiitos teille kaikille, ketkä olitte mukana jokaisen näistä 7 tunnista, 34 minuutista ja 37 sekunnista. Oli niin siisti nähdä, että te tykkäsitte tästä, etenkin kun sieltä taitaa olla paljon porukka, ketkä ei ehkä resejä ole sitten niin paljon pelannut, ja nyt tätä myötä on kiinnostunut niistä, niin on niin siisti nähdä, että nykyäänkin kun tuodaan tällainen peli, missä on siis modernisoitu klassinen survival horror peli, että se oikeasti kiinnostaa teitä niin paljon. Nämä videot on saanut paljon vievejä ja mä oon saanut paljon uusia tilaajia ja kiitos kaikille, ketkä tilasitte mun kanavan tämän läpipelun myötä, ja toivottavasti viihdytte täällä vielä kauan. Ja oikeasti suurkiitos siitä, että liityitte mukaan tähän. On hieno nähdä, että ihmisiä, että mitenkä paljon Resident Evil ihmisiin puree. Kun kuitenkin tuntuu, että tämä ei ole niin kuin mainstream valossa niin paljon. Kyllähän Resident Evilistä kuulee siellä täällä, mutta tiedätte varmaan mitä meinaan, että kaikkien näiden helvetin Destineitä ja Anthemien ja Battlefieldien ja Kodien ja näiden pelien seasta, niin kuitenkin voi tulla tämmöinen resi, joka niinku ihan siis porukka vaan vittu tykkää siitä. Ja ne vaan ostaa sitä, koska se on niin helvetin hyvä. Ja sitten joku EA tulee, että voi vittu, kun meillä myi tää yksi peli vaan 5 miljoonaa kappaletta. Tuho taas yksi studio taas. Ja niin sitten tulee tämmönen peli, millä on vittu sielu tallella, ja johon on käytetty oikeasti aikaa, että sitä on tehty ja sitä on tehty hyvä. Ja se vaan niinku tuhoaa ne muut pelit. Mahtavaa! Mitäs muuta vielä? Jotain muuta unlockkeja vielä? Vai oliko se siinä? Okei, se oli siinä. Katsotaan vielä, miltä tämä menu näyttää nyt, kun tämä on menty läpi. Että, joo, sieltä tuli tällaisia. New game, second run has been unlocked, select under story for the main menu. The ending and certain parts of the game are different in the second run scenarios. Eli main story, new game, play through the second scenario from the beginning. Mahtavaa. No, hei, me nähdään sitten Leon B-runissa seuraavan kerran, joten älkää kadotko minnekään. Nähdään niissä piireissä hyvin pian. Kiitos paljon ja morjes!